Morjesta, morjesta. Jos olet käynyt sen viimeisimmän YouTube-videon katsomassa, niin tässä vähän samasta aiheesta jatkan, eli vuoristoharjoittelulla. Siinä kävin sitä Etiopiaa tammikuu 2014. Laitoin sinne kommenttikenttään niin Anteron laittaman treeniohjelman. Kutakuinkin tuli sitä niin kuin semmoisenaan tehtyä tai suoritettua. Mietin, että olisiko siitä jotenkin voinut jatkaa, eikä kertoa, minkä tyyppisiä treenejä olen tehnyt. Niin otin toisen esimerkin tähän videoon, tai itse asiassa kaksi esimerkkiä. Fontromeo 2012 ja myöhemmin sitten Sestriere Italia 2017, niin aloitan sitä jälkimmäisestä. Kummastakin on videoita kanavalla, semmoisia lyhyitä. Silloin en tehnyt varsinaisesti tämmöisiä pitempiä mitä nykyään, vaan semmoisia, että vähän kuvailin ja laitoin joku minuutin kahden mittaisen pätkän sitten sinne YouTubeen. Mutta nämä linkit osittain sitten tosiaan niihin videoihin. Sestriere on Italia, siellä vissiin Milanossa, kun oli 2006 talviolympialaiset Italiassa, niin jotakin laskettelyä käytiin siellä Sestriessä. Tämä mieli, että Kalle Palanderi vissiin siellä ekan kierroksen jälkeen johti ja sitten tokalla kierroksella vähän tippui, oliko se neljästä jotakin, mutta kuitenkin siinä on jyrkkä rinne, siinä laskettelurinne on, siellä kyllä urheilukenttäkin on ja sitten asfalttia juostavaksi. Korkeutta aika hyvin eurooppalaisen mittapuun mukaan 2035 metriä, eli kahdessa kilsassa ollaan. Toki vähän joka suuntaan niin kun osittain vielä nousee, mutta myös sitten laskee. Tässä käyn nämä reenit läpi, mitä tuli tehtyä. Tilanne oli se, että olin Seinäjoella juossut Kalevan kisojen kympin 31.43 siinä viikonloppuna. Ja olisiko sitten seuraavana tai sitä seuraavana päivänä oli sitten lento. Lentosestriereen. Mulla oli semmoinen Garminin Fenix, onko se 4S-kello silloin ostettuna ja seurasin sitä palautumista aika tarkkaan. Laitan tähän yhden kuvan. Siinä niin kuin näkyy se rasitus ennen leiriä ja sitten leirin alkuvaiheessa. Ostin sen takia, että pystyn sitä palautumista seuraamaan ja varmaan siinä vaiheessa ihan hyvä olikin. Ja käytännössä, kun sitä työrasitusta oli ja olin kesälomalla, niin aika paljon nukuin ja lepäsin. Sitten toki treenit tein sitten siinä Sestrien reissulla. Tyni Mikon kanssa ja Jouni Haatasen ja Palnauksen kanssa oltiin tosiaan. Ja juoksin lenkkejä Jouni ja Mikon kanssa ehkä enempi. Tuossa tosiaan tiistaina oli ensimmäinen kokonainen päivä siellä, kaksi kevyttä lenkkiä. Tiistaina, okei, kympin lenkki, joo, kymppi ja kymppi, juu, kyllä. Sitten keskiviikkona samalla tavalla kymppi plus kymppi. Ja sitten torstaina vedettiin jo reipasta. Siinä oli semmoinen, tuo blogista löytyy ne paikat, tarkemmin sanottuna, niin semmoinen joki, joka niin virtaa yhteen suuntaan, niin siinä joen varrella. Sitten autot laitettiin sinne, niin vedettiin reipasta Mikon kanssa, olisiko menopaluu, niin 10.39.54. Ja tässä lukee, että nousua 142 metriä ja laskua 200 metriä. Keskisyki oli 153. Niin sanottu reipas oli kyseessä. Sitten perjantaina 9.15. 15 kilsaa oli, 5 minuuttia oli kilsavauhti. Tuo lauantaina sitten vesisateessa urheilukentällä kierrelle, niin minuutin veto ja 5 kappaletta, sitten 3 x 3 minuuttia. Nämä oli ne treenit ja sitten sunnuntaina 25 kilsaa. Kans vähän nousua, 393 metriä. Tämmöinen oli niin kuin eka viikko. Maanantai oli matkustuspäivä, 135 kilsaa juoksua. Sitten seuraavana maanantaina, seuraavana päivänä, niin 200 asiaa. Eli olen vedellyt aina lyhyitä vetoja. Vaikka maratonille tässä oikeastaan pikkuhiljaa valmistauduttiin, niin
200 asiaa on juossut ja 3x5x200 oli ohjelmassa semmoisen 3-3, 3-2 ja jopa 30. Sille, että viiden jälkeen, aina jokaisen jälkeen 200 metriä hölkkäpalautusta ja sitten sen jälkeen 5 minuuttia viiden jälkeen. Aika pitkä on ollut ainakin tuon ohjelman mukaan se palautus, se sarjapalautus. Sitten tiistaina 2 lenkkiä, keskiviikkona aamulenkin jälkeen sitten illalla. Varmaan Mikon kanssa taas ne reipasta juostiin. Ja sitten torstaina 9, sitten ja iltapäivällä 10. Perjantaina leirikovin treeni, 5x2000 metriä, 1,5 minuutin palautuksilla silleen, että 3,5 suunnilleen, kun meni 701, 702, 701, 359 ja 640. Se oli sitten 3,20 ilmeisesti. Siitäkin on niinku video. Haataisen Jouni taisi kuvata sen viimeisen kierroksen. Mutta tämmöinen oli se Sestrieren ja siitä sitten SM-maratonille syyskuun puolivälissä 2.33.21 ja pronssinen mitali tuli, että ei se hukkaan mennyt Sestrieren reissukaan. Sitten Fontromio 2012, jahas, siinä tuli taas kissa, niin asiaan kuuluu, 2012 leiristä, niin oltiin tuon Haataisen Jouni ja Niemisen Jaakon kanssa siellä. Siitäkin videoita löytyy. Vähän aika ihmeteltiin, että löytyykö tätä lenkkimaastoja ollenkaan. Löytyi joku Lake Matemaale automatkan päässä. Siellä tehtiin niinku pääharjoitukset. Ja itse asiassa tuossa Sestrissä oli semmoinen laakso, onko se Valle Argentera. Semmoinen löytyi sitten, missä vedin näitä, niin kuin näitä reippaita, niin semmoinen paikka löytyi. Ja tuolla Fontromeossa sitten noin muuten vedettiin reeniä ohjelman mukaisesti. Löysin Anteron laatiman ohjelman. Tästä yritän laittaa nämä Strava-linkit niin kovimpiin treeneihin. Niin kuin sanoin, niin vetoja on vetänyt aina, vaikka maraton olisi ollut edessä. Tässä 2012 vuoden, sitten oli noin parin viikon leiri, niin Kalevan kisoja varten, Lahden Kalevan kisoja varten reenasin. Siinä oli kovat tonnit alkuvaiheessa, 4x1000 vaan, mutta vauhti oli 2.55-2.50, eli ihan kovaa vauhtia. Ja sitten siinä oli 220 kappaletta, oli toinen päätreeni. Sitten oli siellä Lake Matemaalen ympäristössä sille, että jokainen kilometri kovaa, kilometrin parautus, yhteensä 14 vai 15 kilometriä. Tällä voisi vähän retostella, että se meni kyllä sen verran hyvin, voitte käydä katsomassa. Ja sitten sen jälkeen ehkä leirin kovi kuitenkin toi 1500 metrin veto ja oliko niitä sitten 4 kappaletta. Tuli 4.20, tuli viimeinen tonni. Oliko ne 4.30 vähän päälle, ne muut siinä. Tuosta voi Strava-treeniä käydä katsomassa. Siitäkin video sitten, videolla ei mainittu sanakaan, miten kulki ja mitä vauhtia, mutta nyt sitten, koska en ole salaisuuksia pitänyt ennenkään, niin sitten tuon esille ne vetojen vauhdit sitten tällä videolla. Sitten oli vielä yksi Lake Matemaalessa toi 5 kilometriä reipasta ennen sitten kotiin paluuta, mutta tosiaan sitten Lahdessa meni ihan hyvin. Se vitonen meni 14.36, 10 meni sitten löydän muuta sitä tuloksia. Mistä se täällä on? Se oli 2012. Missä ne nyt on? No ei, no kuitenkin kymppikin meni ihan hyvin ja pääsin maaotteluun juoksemaan.
Tässä parit treeniesimerkit omalta kohdalta. Onko yhtään kiinnostavaa, käy kommentoimassa. Muuten niin itse tätä blogia käyn läpi, mistä löytyy näitä vanhoja treenejä ja tätä tekstiä. Ja tässä nyt lepopäivän kunniaksi niin vähän muistelen, kun lueskelin vanhoja ja teen videon tämmöisillä ajatuksilla tällä kertaa. Morjestaan.